Terve! Tiedin tällaisen videopostin Suomessa. Minulla läksi tehdä, mutta tämä on hauskempaa. Minun professori Dan olisi onnellinen. Pyydän anteeksi kaikkia suomen puhuja. Minun suomi ei ole hyvä, mutta opin ja yritän. Kello on 1:15 nyt. Lauantaina 27. maaliskuuta. Ja näin ystäväni Riisa tänään. Olen iloinen nähdä hänen. Syön aamiainen nyt. Cinnamon checks ja appelsiinimehu on hyvä. Haluan puhua Älille myös, koska hän teki että videopostin minulle, kun olin sairaas. Niin terve, Äli. Mitä muuta? Voisin luottaa Suomessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En luule muutakin puhua. Niin hei hei.